Moikka, mun nimi on Petteri. Tervetuloa Suomen salaperäiseen jääkäriliikkeeseen. Tässä videossa sukellamme syvälle ensimmäisen maailmansodan aikaiseen Suomeen, jolloin 2000 rohkeaa nuorta miestä pakeni salaa Saksaan saadakseen sotilaskoulutusta ja vapauttaakseen Suomen Venäjän vallasta. Suomeen palattuaan jääkärit löysi maan jo itsenäisenä ja sisällissodan kourissa. Tiesikö muuten entuudestaan, että jääkäreitä oli myös punaisten riveissä? Tai että kyseessä oli niin salainen liike, että kaikki sen johtajatkaan ei tiennyt niitä kaikkia jäseniä? Jos muuten tämän kaltainen sisältö on sun juttu, niin kehotan sua ehdottomasti laittaa mun kanavan tilaukseen. Tsekkaa myös soittolista, johon mä oon kerännyt kaikki mun tekemät videot 1900-luvun Suomen sodista. Ennen kuin päästään käsittelemään suomalaisten jääkäreiden kokemusta ja koulutusta Saksassa, meidän pitää selvittää, minkä takia he ylipäätänsä halus lähteä sinne. Jotta voisimme ymmärtää paremmin Suomen jääkäriliikkeen syntyä ja osallistujien tavoitteita, meidän on tarkasteltava Suomen ja Venäjän suhteita 1800- ja 1900-lukujen taitteessa. Suomi oli ollut osa Venäjän keisarikuntaa jo vuodesta 1809 alkaen. Suomella oli oma lainsäädäntönsä, hallintonsa ja rahajärjestelmänsä. Suomalaisilla oli myös kohtuullisen laaja sananvapaus ja silloin pääsi kehittyyn tämmöinen kansalaisyhteiskunta. Tilanne kuitenkin muuttui 1890-luvulla, kun Venäjän keisari Nikolai II alkoi suorittaa tämmöisiä sortotoimia. Näiden tarkoituksena oli venäläistää Suomea ja heikentää maan autonomiaa. Sortotoimin kuului esimerkiksi helmikuun manifesti, joka antoi Venäjälle oikeuden säätää lakeja Suomessa ilman suomalaisten suostumusta, ja kielimanifesti, joka teki venäjän kielestä virallisen kielen Suomessa. Tämän lisäksi otettiin käyttöön uusi asevelvollisuuslaki, joka määräsi, että suomalaisten miesten tuli palvella Venäjän armeijassa. Suomalaiset vastusti näitä toimia monin eri tavoin, mukaan lukien perustuslaillisten oikeuksien vaatiminen, passiivinen vastarinta ja aktivismi. Ensimmäisen sortokauden jälkeen toinen sortokausi alkoi vuonna 1908. Toisella sortokaudella Venäjä jatkoi Suomen autonomian kaventamista. Vuonna 1910 voimaan astunut laki yleisvaltakunnallisesta lainsäädännöstä riisti käytännössä Suomen senaatilta ja eduskunnalta lähes kaiken lainsäädäntövallan. Sitten vuonna 1912 säädettiin yhdenvertaisuuslaki, joka antoi Venäjän kansalaisille Suomessa samat oikeudet kuin Suomen kansalaisilla oli äänioikeutta lukuun ottamatta. Kun ensimmäinen maailmansota puhkesi 1914, monet suomalaiset toivo Venäjän tappiota ja näki siinä mahdollisuuden Suomen itsenäistymiselle. Venäläiset oli hieman eri mieltä ja puolestaan kiristivät otettaan Suomesta ja julkistivat marraskuussa 1914 laajan venäläistämisohjelman. Tämä oli viimeinen pisara monille suomalaisille miehille, jotka nyt päätti tehdä jotain vähän radikaalimpaa, että tämä venäläistäminen pysähtyisi ja Suomi saisi sen itsenäisyyden. Nämä miehet alkoi suunnitella sotilaskoulutuksen hommaamista ulkomailta ja tarkoituksena, että sen avulla pystyttäisiin ryhtyyn aseelliseen kapinaan Venäjää vastaan. Kuitenkin näiden ihmisten motivaatiot vaihteli. Joillekin syy oli se, että ne halusi paeta Venäjän armeijan asepalvelusta tai maanharjoittamia sortotoimia, kun taas toisille lähtö Saksaan tarjosi seikkailuja ja uusia kokemuksia. Ainoa maa tosiaan, joka voisi antaa suomalaisille tätä koulutusta, oli Saksa, joka oli tuolloin sodassa Venäjän kanssa. Saksa suostui kouluttamaan suomalaisia vapaaehtoisia, koska se näki siinä tilaisuuden heikentää Venäjää ja saada liittolaisia Pohjois-Euroopasta. Saksan avulla noin 2000 suomalaista nuorta miestä onnistui pakenemaan salaa Suomesta Ruotsin kautta Saksaan vuosina 1915–1918. Heidän joukostaan muodostettiin kuninkaallinen Preussin jääkäripataljoona 27, joka sai tiukan sotilaskoulutuksen Saksassa ja osallistui taisteluihin rintamalla. Monien unelma oli se, että he palaisivat Suomeen vapauttaan maan Venäjän ikeestä. Lisäksi monet oli valmiita uhraamaan henkensä tämän päämäärän eteen. Lähdetään seuraavaksi tarkastelemaan sitä, että millainen tämä sotilaskoulutus Saksassa oli niille vapaaehtoisille suomalaisille. No ensinnäkin se, että kun nämä jääkärit saapuivat sinne Saksaan, niin ei ollut mitenkään selvää, että mitä tulevaisuus toisi heille tullessaan. He olivat matkustaneet Suomesta salaa vaarallisissa olosuhteissa tavoitteena saada se sotilaskoulutus, jota he eivät olleet pystyneet saamaan kotimaassaan. Aluksi suomalaiset koulutettiin Lokstedin leirillä Holsteinissa, jossa heidän koulutuksensa oli naamioitu partiolaistoiminnaksi. Tästä syystä heitä kutsuttiin Bladfindereiksi eli partiolaisiksi. Vaikka heitä ei aluksi käsitelty ollenkaan sotilaina, vaan Saksan valtakunnan vieraina olevina siviilihenkilöinä,
Myöhemmin vapaaehtoiset saivat saksalaisen jalkaväen asepuvun ja meitä alettiin kutsua nimellä musketöörit. Heidän oikeudellinen asema oli kuitenkin vielä tämänkin jälkeen Saksassa siviilihenkilö. Suomalaiset sai peruskoulutusta muun muassa aseiden käsittelyssä, marssimissa, maastoutumissa ja muissa sotilaallisissa taidoissa. Kouluttajina toimivat kokeneet ja ankarat saksalaiset upseerit. Saksalaisten kurinpitoon ja järjestykseen tottuminen ei ollut aina ihan helppoa suomalaisille. Yksi ongelma oli se, että kun he tuli maahan, niin suurin osa ei osannut sanaakaan saksaa. Tämänpä takia he opiskeli myös saksan kieltä ja kulttuuria, mikä oli välttämätöntä heidän sopeutumiselleen uuteen ympäristöön. Syksyllä 1915 Saksa päätti nostaa suomalaisosaston miesvahvuuden 2000 ja tämä tiesi aika mittavia värväystoimenpiteitä Suomessa. Eipä sillä monet oli kyllä halukkaita lähtemään Saksaan. Värväys ei kuitenkaan ollut ihan helppoa, koska Venäjä oli saanut vihje tästä jääkäritoiminnasta ja heidän koulutuksestaan Saksassa ja pyrki estämään suomalaisten lähtemisen maasta. Vain harvat tiesivät värväyksen yksityiskohdista ja matka Suomesta Saksaan oli edelleen pitkä ja todella vaarallinen. Monet jäikin matkalla kiinni tai hylkäs yrityksen. Suomen rajan ylittäminen oli vaarallista ja vaati usein sitä, että piti vaeltaa tai hiihtää pitkiä matkoja. Rajan ylitystä varten perustettiin etappeja, joiden henkilöstönä toimivat paikalliset asukkaat tai sitten itse jääkärit. Näiden etappien lähtöpaikkoihin päästiin sitten rautateitse Etelä-Suomesta. Tärkein etappitie kulki Kemistä Haaparantaan. Osa vaelsi Torniojoella tai meni Tornion etapin kautta Ruotsiin. Tämän etapin paljastuttua hiihdettiin Pohjanmaan rannikolta Merenkurkun yli Uumajaan. Avoveden aikaan Merenkurkku ylitettiin sitten veneellä. Lopulta noin 1700 suomalaista onnistui pääsemään Saksaan vuosien 1915-1918 aikana. Kun suomalaisia oli tarpeeksi, heidän joukostaan muodostettiin kuninkaallinen Preussin jääkäripataljona 27 majuri Maximilian Bayerin johdolla. Pataljonne siirrettiin Lokstedistä Liepajaan Latviaan, jossa se sai sitten lisää koulutusta. Tämä pataljona koostui 4 komppaniasta, jotka kaikki olivat erikoistunut vähän eri aselajeihin. Nämä komppaniat olivat konekivääri, granaatinheitin, pioneeri ja polkupyöräkomppania. Suomalaiset jääkärit ei ollut Saksassa pelkästään harjoittelemassa. Kesäkuussa 1916 jääkäripataljona siirrettiin Saksan itärintamalle Riihenlahdelle, jossa se osallistui taisteluihin venäläisiä ja latvialaisia vastaan. Jääkärit saikin tuolloin merkittävää ammattisotilaskoulutusta kovissa ja karuissa olosuhteissa. Suomalaiset osoitti kovuutta ja rohkeutta taistelukentillä, mutta myös osa jääkäreistä menehtyi tuolloin. Jääkäripataljona sai myös oman lippunsa ja tunnuksensa, jotka olivat siniristilippu ja leijonamerkki. Pataljonan jäsenet vannoivat valan Suomen lailliselle hallitukselle Liepojan kirkossa 13. päivä helmikuuta 1918. Toi valatilaisuus loi mallin sotilasvalan vannomiselle ja se on vielä tänäkin päivänä hyvin samankaltainen. On vielä mainittava se, että tuonne Saksaan lähteneen taustat oli aika moninaisia ja meidän joukossa oli myös vasemmistolaisesti suuntautuneita punajääkäreitä, joista osa taisteli punaisten puolella sitten Suomen sisällissodassa. Jääkäreiden ollessa tuolla Saksassa Suomessa oli tapahtunut paljon aika merkittäviä asioita. Palataan siis ajassa hieman taaksepäin. Mä aion tulevaisuudessa tehdä vielä oman videon Suomen sisällissodasta ja tässä videossa näitä asioita tarkastellaan hyvin pitkälti näiden jääkäreiden kannalta, joten jos haluat nähdä enemmän punaisten kannalta, niin silloin kannattaa odotella tuota videota. Suomen sisällissota seurasi yhteiskunnallisia ja poliittisia ristiriitoja, jotka olivat kärjistyneet 1800-luvun lopulta alkaen. Sodan taustalla oli Suomen talouden kasvu ja teollistuminen, joka muutti yhteiskunnan rakennetta ja synnytti sitten uusia luokkia. Toisin sanoen säätyyhteiskunta hajosi ja sen tilalle tuli teollisen aikakauden luokkayhteiskunta. Kaupungissa työläiset eli kurjissa olosuhteiksi ja rupesi vaatiin itselleen oikeutta ja parempia työoloja. Maaseudulla torpparit sitten puolestaan kärsi edelleen siitä, että he ei omistanut sitä maata. Nämä vähävaraiset ja omaisuudettomat ihmiset tunsi itsensä syrjityksi ja aliarvostetuiksi yhteiskunnassa, jossa varallisuus määritti enemmän tai vähemmän ihmisen yhteiskunnallisen aseman. Työläiset pyrki parantamaan omaa asemansa liittymällä yhteen ja perustamalla ammattiyhdistyksiä. Vuonna 1899 perustettiin työläisten oma puolue, Suomen sosiaalidemokraattinen puolue, SDP. Maaseudulla vielä torppareitakin huonommassa asemassa olivat niin kutsutut loiset.
Loiset oli kodittomia ihmisiä ja kiersi talosta taloon tekemään töitä ruokapalkalla. 1900-luvun alussa torpparit ja loiset alkoi kannattaa poliittista vasemmistoa, koska se lupasi antaa heille heidän oman maansa. Suomen poliittinen tilanne muuttui todella paljon vuonna 1906, kun säätyvaltiopäivät korvattiin yksikamarisella eduskunnalla. Tuolloin eduskuntaan valittiin myös ensimmäisen kerran naisia ja työläisiä. Suomen sosiaalidemokraattinen puolue sai enemmistön eduskunnassa ja alkoi sitten ajaa tätä omaa sosialistista ohjelmaansa. SDP:n tavoitteena oli luoda Suomeen demokraattinen yhteiskunta, jossa kaikilla ihmisillä olisi samat oikeudet. Puolue halusi toteuttaa myös niin kutsutun maareformin, joka olisi sitten antanut näille torppareille sitä maata. SDP:n ajamat uudistukset ei kuitenkaan hirveästi mennyt eteenpäin, koska Venäjän keisari hajotti Suomen eduskunnan toistuvasti. Tämän seurauksena monet työläiset pettyi demokratiaan ja alkoi olla sitä mieltä, että muutosta pitäisi sitten hakea vähän eri tavalla. SDP:n vastustaja oli tietysti sitten porvarilliset puolueet, jotka edusti näitä talonpoikia, porvareita ja aatelisia. Porvarit halusi säilyttää Suomen monarkkisena valtiona, jossa valta olisi kuninkaalla ja senaatilla. Porvarit vastusti myös tätä maareformia, koska se olisi kaventanut heidän omaisuuttaan. He pelkäsivät, että SDP pyrkisi vallankumoukseen ja kommunismin pystyttämiseen Suomeen. Suomen poliittinen kriisi kärjistyi vuonna 1917, kun Venäjän keisarikunta romahti helmikuun vallankumouksessa. Suomi oli ollut osa Venäjän suurruhtinaskuntaa vuodesta 1809 lähtien, mutta nyt se julistautui itsenäiseksi 6. päivä joulukuuta 1917. Itsenäisyys ei kuitenkaan ratkaissut näitä Suomen sisäisiä ongelmia, vaan pikemminkin pahensi niitä. SDP ja porvarit ei päässyt sopuun siitä, millainen valtiomalli Suomessa pitäisi olla. SDP halusi kansanvaltaista tasavaltaa, joka korkein päättävä elin olisi eduskunta. Porvarit halusivat monarkiaa ja kuningas voitaisiin ottaa esimerkiksi Saksasta. Ensimmäinen maailmansota ja Venäjällä tapahtunut vallankumous lisäsivät työttömyyttä, ruokapulaa ja hintojen nousua myös Suomessa. Samalla yhteiskunta repeytyy koko ajan yhä kauemmas. Suomessa järjestettiin yhä enenemissä määrin mielenosoituksia ja lakkoja. Lisäksi eräänä ongelmana oli se, että Suomessa oli vielä tohon aikaan tuhansia venäläissotilaita. Tämä kaikki huolitti Suomen porvaristoa ja järjestyksen ylläpitämiseksi erilaiset ryhmät alkoivat perustaa omia joukkojaan. Näin syntyi porvariston suojeluskunnat ja työväestön punakaartit. Punainen työväenliike julisti vallankumouksen ja perusti Suomen kansanvaltuuskunnan. Valkoinen porvarillinen hallitus julisti poikkeustilan ja perusti Suomen valkoisen armeijan. Suomen sisällissota oli alkanut. Jääkärit sai saksalaisilta luvan lähteä Suomeen kahdessa erässä. Ensimmäinen joukko saapui Vaasaan 18. päivä helmikuuta 1918 ja pääjoukko seurasi viikkoa myöhemmin. Jääkärit toi mukanaan aseita ja ammuksia valkoiselle armeijalle, joka oli lähtökohtaisesti huonommin varusteltu kuin punaisten armeija. Jääkärit siis liittyi valkoisten puolelle ja osallistui useisiin sisällissodan merkittäviin taisteluihin. Heidän sotakokemuksensa, koulutuksensa ja aseistuksensa tekivät heistä tehokkaita ja pelättyjä sotilaita. Jääkärit toimi usein johtajina, kouluttajina ja erikoisjoukkoina valkoisessa armeijassa. Heidän merkityksensä oli suurempi kuin heidän lukumääränsä olisi antanut ymmärtää. Ensimmäinen merkittävä jääkärien taistelu sisällissodassa oli Tampereen valtaus maaliskuun lopulla ja huhtikuun alussa 1918. Tampere oli punaisten tärkein tukikohta ja tämmöinen teollisuuskeskus ja he puolustivat sitä todella sinnikkäästi. Jääkäreitä oli mukana sekä kaupungin pohjois- että eteläpuolella hyökkäävissä valkoisissa joukoissa. He osallistuivat muun muassa Pispalan harjun, Kalevan kirkon ja Tammerkosken sillan valtaamiseen. Tampereen taistelu kesti 11 päivää ja päättyi sitten lopulta punaisten antautumiseen 6. päivä huhtikuuta. Tampereen taistelu oli sisällissodan verisin ja ratkaisevin taistelu ja silloin menehtyi yli 3000 ihmistä. Jääkäreiden toinen suuri tämmöinen taistelu oli Viipurin valtaus huhtikuun lopulla 1918. Viipuri oli punaisten viimeinen suuri linnoitus ja heidän päämajansa Karjalan rintamalla. Jääkäreitä oli mukana sekä kaupungin länsi- että itäpuolella hyökkäävissä joukoissa. He osallistuivat muun muassa Sortavalan radan katkaisemiseen, Pietisen tehtaan valtaamiseen ja Viipurin linnaa piirittämiseen. Viipurin taistelu kesti sitten 5 päivän ajan ja päätyi punaisten antautumiseen 29. päivä huhtikuuta. Kyseessä oli sisällissodan viimeinen tämmöinen suuri taistelu ja siinäkin menehtyi yli 1000 ihmistä. Kolmas merkittävä jääkäreiden taistelu valkoisten riveissä oli Helsingin valtaus toukokuussa 1918. Helsinki oli punaisten pääkaupunki ja poliittinen keskus, jota he olivat hallinneet koko sisällissodan ajan.
Jääkäreitä oli mukana myös saksalaisten maihinnousujoukoissa, jotka nousi maihin Hangossa ja Kirkkonummella huhtikuun lopussa. Helsingin taistelu ja valtaus sinetöi lopulta valkoisten voiton. Saksalaiset oli siis noussut maihin hieman yli viikkoa aiemmin siellä Hangossa ja edenneet sen jälkeen kohti Helsinkiä. Taistelut oli huipentunut kantakaupungissa käytyihin kiivaisiin kaupunkitaisteluihin. Helsingin valtaus merkitsi käännekohtaa Suomen historiassa. Se vahvisti saksalaisten vaikutusvaltaa Suomessa ja johti sitten tämän lyhytaikaisen kuningaskunnan perustamiseen. Se myös päätti punaisten hallinnon Helsingissä ja aloitti tämän valkoisen terrorin, joka kohdistui punaisiin ja heidän kannattajiinsa. Helsingin valtaus oli myös ensimmäinen saksalaisten saavuttama suuri voitto ensimmäisessä maailmansodassa sitten vuoden 1917 jälkeen. Suomen sisällissodan seurauksena noin 36 000 ihmistä menetti henkensä. Lisäksi kymmeniä tuhansia jäi vangeiksi tai pakeni naapurimaihin. Sisällissodan jälkeen Suomi siirtyi tämmöiseen vakauttamis- ja sovitteluvaiheeseen. Valtiosääntökiista ratkaistiin lopulta kansanäänestyksellä, jossa suomalaiset päättivät siirtyä tasavaltalaiseen hallintoon. Ensimmäiseksi tasavallan presidentiksi valittiin K.J. Ståhlberg. Sisällissodan jälkeen jääkärit oli todella keskeisessä roolissa Suomen armeijan kehittämisessä. Jääkäreillä oli paljon poliittista vaikutusvaltaa Suomessa. Heidän poliittinen kantansa oli enimmäkseen oikeistolainen ja he olivat sitä mieltä, että Saksaan pitäisi pitää hyvät suhteet. Jääkärit suhtautui lähtökohtaisesti kriittisesti Neuvostoliittoon ja piti sitä vaarana Suomen itsenäisyydelle. Ajoittain jääkäreitä myös syytettiin militarismista ja äärinationalismista ja meillä oli ristiriitoja niiden upseerien kanssa, jotka olivat palvelleet Venäjän armeijassa tai saaneet koulutuksensa Suomessa. Osa jääkäreistä liittyi myös Lapuan liikkeeseen. Lapuan liike pyrki estämään vasemmiston toimintaa 1920- ja 30-luvulla väkivaltaisin keinoin. Lapuan liikkeen radikalisoituminen johti Mäntsälän kapinaan vuonna 1932. Tällöin eräät liikkeen jäsenet pyrki kaataan heidän mielestä liian kommunistisen hallituksen. No kapina kuitenkin epäonnistui, Lapuan liike kiellettiin ja monet sen liikkeen jäsenet päätyi vankilaan. Talvisodan alkaessa 1282 jääkäriä oli vielä hengissä ja heidän keski-ikänsä oli noin 50 vuotta. Koska he toimi usein johtajina ja oli kokeneita, niin heidän kokemuksensa lujitti heidän alaistensa taistelutahtoa. Monet korkean tason komentajat oli jääkäreinä ja koko armeijan ylipäällikkönä hän toimi Mannerheim. No kuten tiedätte, talvisodassa Suomi taisteli menestyksekkäästi. Jatkosodassa 710 jääkäriä toimi erilaisissa tehtävissä, näistä 418 rintamajoukoissa tai johtotehtävissä. Jatkosodassa jääkäreillä oli siis edelleen suuri rooli Suomen armeijassa. Kesällä 1944 15 divisioonan komentajasta 12 oli jääkäreitä. Jatkosodassa kuoli 30 jääkäriä ja 19 haavoittui. No Lapin sodassa sitten jääkärit joutui taistelemaan entistä aseveljeensä Saksaa vastaan. Kenraaliluutnantti Jalmar Siilasvuo johti armeijakuntaa, joka ajoi saksalaiset pois Suomesta. 3/4 divisioonasta oli jääkäreiden komennossa. Näiden sotien ansiosta 20 jääkäriä nimitettiin Mannerheim-ristin ritareiksi. Suurin osa näistä ritareista oli korkean tason komentajia. Tunnetuin oli ehkä jääkäriupseeri Ruben Laakus, joka johti liikkuvia ja iskuvoimaisia joukkoja. Korpisodan mestariksi kutsuttu kenraalimajuri Erkki Raappana johti divisioonansa Rukajärven suunnalla ja voitti viimeisen suuren taistelun Ilomantsissa elokuussa 1944. Jääkäreiden rooli Suomen itsenäistymisessä ja sisällissodassa on kiistatta tärkeä, mutta samalla heidän toimintansa on saanut aikaan monimutkaisia ja ristiriitaisia reaktioita eri puolilta yhteiskuntaa. Jääkäriliikkeen kannattajat näkee jääkärin toiminnan todella rohkeana ja todella merkityksellisenä Suomen itsenäisyyden kannalta. Jääkäreiden paluu Suomeen ja osallistuminen sisällissotaan valkoisten puolella auttoi heidän mielestään turvaamaan Suomen itsenäisyyden ja estämään punaisten vallankumouksellisen liikkeen leviämisen maassa. Toisaalta sisällissodan hävinneiden eli punaisten mielestä jääkärit edustaa luokkayhteiskuntaa ja sortoa. Heidän mielestään jääkärien sotilaskoulutus ja valmistautuminen kapinaan Venäjää vastaan olivat osa laajempaa Suomen porvariston johtamaa kamppailua työväen liikettä vastaan. Punaisten mukaan jääkäreiden toiminta ei niinkään edistänyt Suomen itsenäisyyttä, vaan varmisti porvariston vallan säilymisen ja työväestön alistamisen. Sisällissodan kokemukset ja muistot jätti pitkäikäiset arvet suomalaiseen yhteiskuntaan.
Sota jätti syvän jakolinjan punaisten ja valkoisten välille, joka vaikutti monella tapaa Suomen poliittiseen, sosiaaliseen ja kulttuuriseen elämään. Vuosikymmenten ajan nämä sisällissodan muistot ja tapahtumat oli arka aihe, eikä niistä juurikaan puhuttu. Ajan myötä suomalaiset alkoi kuitenkin käsitellä sisällissodan perintöä ja sen aiheuttamia traumoja. Sodan muistojen arvojen merkitys muuttui ja niiden ymmärtäminen ja käsittely on edelleen osa suomalaista historiatietoutta ja identiteettiä. Kiitos, että katsoit tämän videon. Olisi mielenkiintoista lukea teidän kommentteja aiheesta. Muista myös laittaa tämä kanava tilaukseen, jos tämän kaltainen sisältö on sun mielestä mielenkiintoista. Me nähdään taas uuden ja totta kai mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi.